pääseksi ammattikalastajaksi, jos hallihanke toteutuu. Vuodenvaihteessa voimaan astunut raskaan liikenteen talvirengaspakko on parantanut ulkomaisten rekkojen renkaita. Kotimaiset rekat ovat käyttäneet Lapin teillä talvirenkaita tai nastarenkaita jo ennen lain voimaantuloa. Laki edellyttää talvirenkaiden käyttöä vetoautossa. Lapin poliisin mukaan rekkojen ulosajot Lapin teillä ovat hieman vähentyneet. Semmoinen ihan näppituntuma, että olisiko aavistuksen verran vähentyneet takavuosista. Mutta siihen nyt voi olla muitakin syitä kuin rengastus. Että tietenkin kun ovat jatkuvasti ajaneet siellä, että siellä on kuljettajilla ehkä tullut kokemusta lisää meidän olosuhteista ja tätä kautta sitten se ammattitaito vähän parantunut. Mutta toisaalta ollaan kyllä havaittu se, että siellä on myös paljon puutteita ajolepo-oikeuden noudattamisessa. Että tästä syystä sinne valvontaan ollaan kohdennettu ja tullaan kohdettamaan jatkossakin. Että se on niin tärkeä asia. Matkailijamäärän raju kasvu siivittää